tonttuu joukko hiljaa varpasilla. Hiljaa varpasilla hiipi lasten ikkunoiden taakse. Hiljaa hiipi lasten mieli on korkealla. Hiljaa lapset miettii tarkka, mitä joulu tuokaa. Joulu tuokaa. Hiljaa hiipi tonttu varpahilla. Varpahilla lasten sydämi käy katsomassa. Porojen kanssa onko siellä kilttiä sakkia. Tonttu on merkka, onpa lapset kilttejä, aikuisetkin. Tonttu joukko hiljaa varpasilla, varpasilla. Merkkaa muistiin, onpa kilttejä lapsia, kilttejä lapsia. Kilttejä koiria, kissa ja muita. On nekin lahjan ansainneet. Pukki on mielissä, kun saa yhteydä tontuita. Lapset on ollut kiltisti mennyt nukkumaan. Hiljaa hiipii tonttu varpasilla. Varpasilla. Lasten luokse katsomaan kiltteyttä. Siellä kiltteyttä on. Hiljaa hiipi tonttu varpasilla, varpasilla. Niin, tonttu toljantteri, ajattelin laulaa. Hosianna, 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 hosianna. Kiitetty Daavidin poika, kiitetty olkoon hän. Kiitetty Daavidin poika, lausuu Herran nime. Hosianna, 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 kiitetty. Daavidin poika, joka kutsuu Herran nimeen. Me tontut käymme kurkimassa ja merkkaamme päivän askareet. Siellä on kilttejä lapsia kouluissa ja päiväkodeissa. Ja aikuiset on kilttejä. Joulupukki on mielissä. Korvaa tunturilla. Hän merkkaa muistiin merkinnät. Nämä lapset ja kaikki saa lahjapaketit. Hiljaa lumen valkoinen, kun rakkaus joulu on. Voidaan hyvin lapset ja aikuiset, että tästä selvitään. Ei oo helppoa kellä, kaikilla on joskus tiukkoja. Rakkautta ja voimia jokaiselle teille lähetään täältä tonttulaaksosta. Hiljaa hiipi lumivalkoinen ja rakkautta. Kaus lämmin sydän on. Vointeja jokaiselle, mikä sairastunut toivottaa. Tonttu toljantteri. Hyvää
vointia toivottaa. Minä Tonttu Poljantteri ja me kaksi, Tiina ja Pete. Tiina on tuossa oikealle puolelle ja Pete on tuossa vasemmalla puolella. Ja minä olen sitten tuolla toisella puolella. Mietin. Jaha, lapset on kilttejä. Ihanaa, rauhaisa aikaa, lapset. Olette sympaattista väkeä. Rakkauden taikaa. Ja hyvää joulun taikaa odottaa. Me merkitään taas. Ei itkeä saa, ei meluta saa. Joku voi tulla ikkunanta. Joulupukin apulais lähtee liikkeelle. Minä Tonttu Toljanteri merkkaan. Nimien merkit tuoma merkitään taas. Kukaan ollut kiltti. Vain se saa lahja paketin lämpöiseen. Siellä lämmin koti on, kun siellä ei tapele riidellä. Ei itkeä saa, ei meluta saa. Joku voi tulla ikkunalta, Tonttu Toljanteri käy tsekkaamassa. Kavereiden kanssa he kiertävät, kuuntelevat onko kotieläimet kilttejä. Ei itkeä saa, ei meluta saa. Joku voi tulla ikkunalta, joulupukki matkaa jo käy. Se lähtee tässä lähiaikona liikkeelle. Ihanaa joulun tai kaurattusta teille vielä kerran. Olette ihana sakkia. Laami. Moi moi.